Muinaisten kuiskauksien kaju. Kalevala. Se laulaa meille ajan hämärästä, eeppinen runoelma, myytin ja legendan kudelma. Sukupolvelta toiselle kulkeneena suomalaisten keskuudessa. Se kertoo jumalista ja olennoista, sankareista ja taajasta. Sen ytimessä on luomismyytti. Kertomus siitä, kuinka maailma syntyi. Kaauksesta, tyhjyydestä. Ilmatar syöksyy syvyyksiin, ennen aikaa vain tyhjyys. Sitten Ilmatar. Ilman henki. Hän laskeutui, alkumeren syleilyt ottivat hänet vastaan, ympäröiden hänet syleilyynsä. Hän ajelehti yksin. Hänestä tuli veden emo. Hänen sydämensä kaipasi luomista. Kosminen pesä vesillä. Sotka ilmestyi. Ilmattaren rauhaan vetämänä se rakensi pesän. Hänen polvelleen muni munansa, 6 kultaista munaa, 1 rautamunan. Sotka asettui. Ilmatar liikkumatta. Munien lämpö lupaus laajassa tyhjyydessä. Pirstaleista maailma herää. Munat häiriintyneinä. Ne vierivät syvyyksiin, ne murskautuivat merenpohjaan. Niiden pirstaleista maailma syntyi. Maankuori alemman kuoren kappaleista, taivas yllemmästä kuoresta. Aurinko, kuu ja tähdet keltuaisista, pilvet valkuaisista. Maailma ei enää tyhjä. Väinämöinen vedestä syntynyt. Ilmatar veden emo tunsi uuden läsnäolon sisällään, valtavan voiman olennon, Väinämöisen. Hän kasvoi vahvaksi ja viisaaksi. Hän kaipasi vapautta. Hän puhkesi esiin vesien kohdusta. Matka maailman muokkaamiseksi. Väinämöinen ikuinen runonlaulaja havaitsi itsensä ajelehtimasta valtavalla merellä. Hänen matkansa oli alkanut. Muokatakseen maailmaa, laulaakseen sen olemassaoloa. Hän toisi järjestyksen vasta muodostuneille maille. Hänen laulunsa luomisen henkäys. Kalevala oli alkanut.